Aksu. Se on se Falco. Ja kauhukimara jatkuu. Tänään käydään läpi tota pientä antologiaa, eli viisi tarinaa, mitkä nitoutuu nätisti yhteen ja tekee kokonaisen elokuvan. Eli me puhutaan 2007 vuoden Trick or Treat. Tai Trick or Treat, mutta se on Trick or Treat. Ei saa missään tapauksessa selittää vuoden... Se kohtaa vuoden 87 Trick or Treatiin, missä on niinku Gene Simmons ja Ozzy Osbourne, koska se oli aika kauheena paskaa. Mutta niin, Trick or Treat, se on loistava elokuva. Siinä on niinku sanottu viisi tarinaa, mutta ne kaikki tapahtuu samassa kaupungissa samana yönä ja ne sitoutuu yhteen aika nätisti. Siis tää on ton Michael Doretin ohjaus ja... Sillä on yksi toinen elokuva, mistä me mennään sitten, kun Aksu suosittelee osioon, niin puhutaan siitä lisää. Mutta niin, ja Trick or Treat 2, muuten by the way, se vissiin on tulossa. Odotan niin olla. Joka tapauksessa hommahan toimii niin, että on Halloween yö tässä pikkukaupungissa. Ja by the way, tämä elokuva huokuu Halloween-tunnelmaa. Mä en ole nähnyt pitkään aikaa elokuvaa, missä Halloween on niinku... Kaikki niinku kodit on koristeltu, siellä on kurpitsa lyhtyjä joka puolella. Lapsia juoksee asuissa keppostelevassa ja keräämässä karkkia joka kulmalla. Hän niin kuin, jos Halloween tunnelmaa haluaa, tämä on ehdottomasti se. Plus, että tässä tulee hahmo Sam, mikä tietysti on lyhenne Sam Haimista, mikä on taas sitten Halloween nykyään. Se säkkipäinen pikkupoika, mikä puukottaa ihmisiä tikkarilla. Se kuulostaa typerältä, mutta se toimii huomattavasti paremmin. Todella hyvin tehty. Kaikki keppostelijat on tosiaan kääpiöitä, koska tämä elokuva on kuvattu käytännössä yöllä, niin lapsia ei voitu päästä enää niin kuin siihen aikaan studiolle, niin kääpiöitä. Miksei? Mä olisin voinut olla siellä. Ensimmäinen tarinahan on, tai elokuva alkaa siitä, että pari tulee Halloween-bileistä himaan, se eukko on kusipää vihaa Halloweenia ja potkii kurpitsalyhtyjä ja repii koristeita alas ja sitten se kuolee. Ja sitten alkaa niinku oikeastaan elokuva. Ja siinä on ensimmäinen tarina on rehtorista, joka kaivertaa kurpitsalyhtyjä kotona pienelle pojalle, joka on yläkerrassa. Ainut vaan, että se kaivertaa niitä kurpitsalyhtyjä muistaakseni oppilaistaan. Niin kuin me kaikki. Ja sitten seuraava on koulubussiäijä. Ja se koulubussikuski itse asiassa, se hahmo, on ohjaaja itse sanonut, että se on perustettu John Carpenterin pohjalle jostain syystä. Se vähän näyttää siltä miinus tupakan poltto. Mutta niin, se ajaa bussi täynnä vammaisia lapsia, se ajaa ne sillalta järveen, koska vanhemmat ei voi sietää niitä, ja sitten on kummituslapsia ja niin edespäin. Toimii yllättävän hyvin, se kuulostaa typerältä, kun mä selitän sen, mä tiedän, mutta se toimii paljon paremmin. Sitten on tyttöporukka, jotka lähtee Halloween-bileisiin, yksi niistä purkeutuu punahilkaksi, koska hauskaa, kun ne on oikeasti ihmissusia ja syö ihmisiä, koska iso paha susia kaikki ne toimii myöskin paremmin, kun mä tässä sen selitän, sen mä oon huono tässä. Sitten sit se loppuukin käytännössä, se vetään pakettiin nätisti sillä, että se koulubussi kuski on vanha äijä ja sitten tämä säkkipäinen poika tulee sille Halloween-vierailulle, koska Sam, tämä pieni poika, millä on se säkkipää päällä ja se kantaa semmoista karkkisäkkiä ja sillä on terävä tikkari ja kaikkea, niin se on Halloweenin henki vissiinkin. Niin mä sen ymmärsin. Ja ne, jotka ei juhli Halloweenia, niin sit kurpitsapäinen hirviö syön ja tai saat puukosta, tai saat tikkarista, tai saat jostain. Joka tapauksessa kannattaa tsekata ehdottomasti niin kuin tähän vuoden aikaan, tähän juhlatunnelmaan sopiva elokuva. Siis niin täynnä Halloween-tunnelmaa, että hyvä helvetti. Plus tää on yksi mun parhaimpia. Mä niin kuin suosittelen, niin kuin viime kimarissa käytiin läpi niin kuin Creepshow 1 ja 2, mitä mä sanoin, että ne on hyviä elokuvia, pistää esimerkiksi Halloween-bileissä pyöriin taustalle. Tää on samanlainen. Tää toimii siellä taustalla ihan omana elokuvana. Mutta niin, ehdottomasti kattomisen arvoinen Trick or Treat 2007, ohjannut tosiaan Michael Doherty, suosittelen tsekkaa. Ja me palataan ohjaajaan, kun Aksu suosittelee. Nähdään siellä kohta. Tervetuloa, Aksu suosittelee. Tänään, koska Michael Doherty, Trick or Treat, niin samalta ohjaajalta tämän vuoden jouluelokuva Krampus. Ei kannata sekoittaa niihin muihin Krampus-elokuviin, mitä on miljoona tullut Netflixeihin ja muihin. Tää on ihan pelkästään Krampus, tosiaan 2016 tai 2015, jompikumpi. Mut Michael Doherty ohjannut ja tarina kertoo perheestä, jonka
Siis ne järjestää jouluillallista, niin kuin Amerikassa on tapana. Sukulaiset on kusipäitä, niin kuin asiaan kuuluu. Ja sitten pikkupoika menettää uskonsa jouluun ja repii kirjeen joulupukille. Ja sitten ei tukkaan joulupukkia, vaan tulee jouludemoni nimeltä Krampus ja sen kaikki riivatut lelut, jotka repii ihmisiä palasiksi. Tämä tuo tosi paljon mieleen Gremlinsi. Että niin kuin jos sä dikkaat Gremlinsiä, niin mä veikkaan, että sä dikkaat Krampusta. Suosittelen tsekkaa, todella hyvä elokuva. Uutta, plus että se on joulukauhuelokuva, niitä nyt turhan paljon ei oo. Niinku, ne yleensä on sitten jotain, että joulupukki kiipee kirveen kanssa savupiipusta. Tai sitten ne menee niinku Silent Night, Deadly Night 4, millä ei ole mitään tekemistä minkään kanssa, vaan siinä on noitia. Koska joulu. Black Christmas. Black Christmas on hyvä. Siinä on ero. Se sentään saatana perustuu jollain tavalla jouluun, muuta kuin nimeltä. Samoin myös Silent Night, Deadly Night, että niinku, kattokaa Black Christmas, miksei, siitä oli ihan ok remake olemassa, se taitaa olla Netflixissä. Se alkuperäinen on silti parempi. Ja sit Silent Night, Deadly Night 1 ja 2, koska jos sä haluat nähdä joulupukin heiluttamassa kirvestä, niin siitä ei paljon paremmaksi pääse. Plus Silent Night, Deadly Night 1 oli niin quickly ilman paitaa, totta kai se on ilman paitaa. Ja niinku aikaisemmin sanottu, se seivästetään poron sarvi, että jouluelokuvia. Se taitaa pistää tämän pakettiin. Huomenna sitten, niin mä varoitan jo etukäteen. Huomenna mennään elokuvaan, mikä se ei ole kaikille. Mennään ulkomaille, mennään pieneen maapahaseen jossain tuolla nimeltä Serbia. Mutta me palataan siihen huomenna. Mä oon Aksu, me ollaan Sanso Falco, tää oli Kauhukimara ja hyvää yötä.